Elikkä tänään mä ajattelin näyttää teille 2 mun itse tekemää petsitaloa ja kertoa, miten mä oon tehnyt ne. Ja sitten muuten tää talo on vaan lainassa, että se saattaa tulla esiintymään jossa videossa todeta vihreältä, mutta se on turkoosi. Elikkä ja sitten mä näytän yhden petsin, minkä mä löysin maasta yhdeltä leikkikentälle. Elikkä siinä oli 3 petsiä. Mä annoin 2 mun kavereille. Se siis mua paljon vähän vanhemmille, tai siis nuoremmille, anteeksi, kaverille. Ja sitten yhden mä otin itselle, eli se tällaisen, jolla liikkuu pää. Elikkä se petsi on tossa. Elikkä se petsi on tällainen. Mulla oli tämmönen perhoskoira, mutta mä varmaan vaihdoin sen tai jotain, kun mä en tiedä. Onkohan mulla enää ei näy ainakaan tuossa laatikossa tällä hetkellä. Elikkä tämmönen ruskea koira. Tää on tuolta aika ruostunut. Sitten tällä on tää magneetti. Tämmönen poikaperhoskoira. Tää nimi on Suklaa. Tällainen hieno. Ja tuolla on silmissä kummassakin jotain kulumia, mutta en vaivata, koska mulla on 1 petsi, jota ei oikeastaan huomaa, että siinä on kulumia, paitsi jos täällä on itsellä tämmöinen, mutta nuorempi versio. Tää on niinku valkoinen tosta. Ja sitten tuolta. Tosi valkoinen. Tää on tosi kulunut, mutta sitä ei oikeastaan mun mielestä huomaa, että se sopii tosi hyvin tuohon väritykseen. Mutta aloitetaan niistä taloista. Aloitetaan tästä mun tekemästä talosta. Eli nämä kummatkin talot on tehty pahvilaatikosta. Eli mä oon tehnyt tän. Ja LPS Pana TV on tehnyt sit toisen, mä näytän sen vähän myöhemmin. Eli tää on niinku tällainen. Tuolla on Hella. Mä en oikeastaan tiedä mitä mä räpelisin sen, mutta jotenkin. Sitten toi on NS-sofa. Tuossa lukee LPS. Sitten siinä on tämmönen tarra. Ja sitten täällä on 2 sänkyä. Tollanen. Ja sitten on tuollainen. Ja sitten se kuuluu tähän seinään kiinni, mutta Panda raapi sen pois siitä. Ja joo, mä säästän koska siinä on fiikset. Eli tässä on tällainen ilmoitustaulu. Tällainen. Kuvaan sitä taas aina, koska mulla ei kamera. Ja sitten on tollainen taulu. Toi teippi. Ja täällä on liimattu. Onko? Se on sitten kokonaisuudessaan tällainen, ja täällä on ovi. Se on nyt tällaista seinää vasten tai tällaista kaappia vasten, niin se ei kovin aukea. Kyllä. No niin, mennään LPS Pana TV:n tekemään taloon. Eli LPS Pana TV teki tällaisen talon. Eli siinä lukee tuollaisella glitterliimalla, että like. Tuolla mun talossa lukee, että lol. Se luki. No, jotain sinne päin. Sitten jos lukee Sitten tossa siinä on ilmoitustaulu. Ja sitten sänky. Sitten täällä on tällainen aika tyhjä kuulo. Ja siis tässä on ovi, josta pääsee sisään. Tää on aika paksua tällaista. Niin LPS Pana TV:llä. Mulla oli vähän vaikeuksia tämän oven tekemisessä. Joten, tää on tämmönen aika paksu. Ja sitten täällä on lattiassa tuollaisia reikiä, mä en tiedä miksi. Mutta siis nää tehtiin ihan tällaisista sanotaan nyt vaikka banaanin kuljetuslaatikoista, pahvista, paperista ja tarroista ja teipistä ja kynistä ja kyniä tässä ei niin sen verran tarvittu. Mut silleen kirjoitettiin noilla aikia tollaset. Ja siis sen voi koristella ihan miten haluaa. Ja sitten tää on NS-ikkuna. Otetaan sisälle silleen. Ja siis sitten voi niinku leikkiä. Tätä ihan sitten silleen. Tällainen. Sitten mun varpat näkyy. Sitten täällä pääsee tuonne katsomaan. Ja täällä pääsee tuonne katsomaan. Tää on hyvä kuvata, kun joku tulee ovesta silleen. Joo, tällaisia taloja. Ja sitten nyt ajankuluksi voisin näyttää myös jopa tämän talon lainassa. Joten lähdetään sekin pikaisesti. Kaikki varmaan niinku tietää todellakin tämän talon. Joten
aloitetaan vaikka näistä, mitä mä sain sen kaverin niinku siinä lainassa mukana. Elikkä tällainen köysi tai tällainen tuli. Ja sitten on tämä liukumäki. Tää laittaa niinku siihen ikkunan eteen. Toi ei jostain syystä lähtenyt irti, mutta mennään tänne talon sisälle. Tai siis esitellään eikä siellä ulkovuorta. Eli tässä on siis tää ovi. Sitten sen saa auki. Ja sitten tässä on tällainen ääneslukko. Ja kun sen avaa, niin täällä on tällaiset 2 piirustusta ja kiikarit. Sitten täällä on tällaisia kukkia. Tuolla on kukkia. Ja sitten tuolla on tällainen oviaukko, niin kuin vaikka NS-petsien lemmikeille. Tällainen. Sitten tässä on NS tällainen puu, jossa on niin kuin 2 vähän niin kuin silmää ja tuossa on niin kuin suu. Tällainen. Mä sanon koko ajan, että NS. Sitten tässä on 5 tammenterhoa. Tällaisia. Ja sitten tuolla on tuollainen ikkuna. Tuossa lukee Little Pet Shop. Sitten tuossa on joku varmaan tassu. Sitten täällä katolla on tällainen silta. Tällainen silta. Ja sitten täällä on tämmönen reikä. Mä näytän kohta miksi. Jos ei joku tiennyt. Sitten täällä on tämmönen liila takakansi. Mennäänpäs nyt tänne sisälle. Siirretään noita. Elikkä mennään tänne sisälle. Ja siis mä näytän mihin nää kuuluu. Elikkä tää kuuluu tähän. Tää voi liukua tässä niinku tänne. Näin. Ja sitten tämä. Kuten näette, tuossa on tuollaiset. Niin tää kuuluu tähän. Näin. Ja sitten täällä on tällainen keinu. Tälleen näin. Sitten tässä on tällainen hissi kautta sänky, joka sitten nousee tänne ylös ja sitten voi mennä katolle. Sitten mä en tiedä kuuluuko tähän joku, mutta tää on tällainen. Sitten tässä on tällainen pyörivä juttu, johon saa petsin. Sitten tässä on 2 naulakkoa. Sitten tässä on ikkuna ja tuossa on joku tarra. Sitten tuolla on tuollainen tarra. Tuollainen. Ja sitten mä saatan ostaa tän, jos ne hyväksyy, niin 5 eurolla, eikä mun viikkorahalla. Koska tää on varmaan semmonen 7-8 vuotta käytetty, että niin. Mutta eipä mulla muuta, joten moidoo! Mä painan aina niinku tuossa pausen napista, mutta tää ei nyt paina mistään.